Good evening, everyone. Hyvää iltaa kaikille. Well, it's a privilege to be here in this beautiful city. On etuoikeus olla tässä kauniissa kaupungissa. For me, anything that's covered with snow is beautiful. Kaikki, mikä on lumella peitettyä, on kaunista minulle. I come all the way from the Caribbean. Mä tulen ihan Karibialta But saakka. of course, that for you is a different opinion, right? Mutta teille se on ihan niin kuin toinenlainen näkemys tähän asiaan. I'm sure you would like to be where I live. Te haluaisitte olla siellä, missä minä elän. We always desire what we don't have. Me Huh? aina niin kuin halutaan sitä, missä ruoho on vihreämpää aidan toisella puolella. But I feel the warmth that you have given me since I arrived here with the guys. Mutta mä koin semmoista lämpöä, kun mä tulin tänne, mutta toivottiin I tervetulleeksi. always like to honor the country that invites me. Ja mä aina haluan kunnioittaa sitä maata, johon mä saavun. And this why I'm going to do something that will make me feel honored that I'm here. Ja nyt mä haluan tehdä jotain sellaista, mitä mä kunnioitan sitä täällä oloani. By interpreting my own version of Finlandia. Ja teen nyt oman versioni Finlandia. Can you stand up? Voisitteko nousta ylös, olkaa hyvä.
When I was about 3 years of age, Kun olin noin 3-vuotias, I received a little toy. niin mä sain lahjaksi semmoisen pienen lelun. And it was this little right here. Se oli ihan näin pieni And tämmöinen. it had some keys that were black and white, just like these. Ja siinä oli semmoisia kieliä, jotka oli tämmöisiä valkomustia, niin kuin nämäkin But tässä. I didn't even know the name of it, of course. Mutta en mä tietysti edes ymmärtänyt, mikä sen laitteen nimi oli. But it was red, Se oli punainen. and I still have it. My mom kept it for Ja me. mulla on edelleen se tallessa, äiti säilytti sen. And I would go to church and listen to hymns and songs and classical songs. Ja sitten mä kävin seurakunnassa ja kuuntelin klassisia kappaleita ja hymnejä ja And erilaista I would try to musiikkia. repeat what I would hear Ja sitten mä yritin by playing toistaa, on the mitä mä toy. kuulin, niin sillä pienellä laitteella. So that means that I was already capturing the ear training. Joten mä olin jo siinä vaiheessa, se musiikkikorva kehittyi mulla koko And ajan. one of those first hymns sounded like this. Ja yksi niistä hymneistä kuulosti tältä. Kiitos. Yeah. You gotta be 3 years old to be amazed, right? Jos on 3-vuotias soittaa näin, niin se on aika ihmeellistä. But of course, then I realized that I had more than one finger. Mutta sitten mä ymmärsin, että mulla on enemmän kuin yksi sormi. And I kept adding fingers to my interpretation. Ja sitten pikkuhiljaa lisäisin muutaman sormi kerrallaan tähän mun tulkintaan. Then I ran out of keys. Sitten mulla ei loppu nämä kielet. And my dad had to get a bigger piano. Ja isäni täytyy hankkia isompi piano. Then I ran out of keys again. Ja sitten taas loppu ne kielet. So by the age of 9, I got my first real piano. Joten sitten kun oli 9-vuotias, sain ensimmäisen oman pianon. Then by the time I was 12, I was already directing a church's choir. Ja 12-vuotiaana olin jo seurakunnan kuoron johtaja. By the time I was 16, I was already a concert pianist, professional. 16-vuotiaana olin jo ammattilainen konserttipianisti. And I started to travel the world. Ja aloin matkustaa ympäri maailmaa. So far, at least 60 countries. How many? 60. Ja jopa 60 eri maata, missä kävin. I'm from a little island called Puerto Rico in the Caribbean. Mä olen pieneltä saarelta, joka nimi on Puerto Rico, Karibian saaristolla. We're about 3,600,000 people. Ja meitä on noin 600,000 people. noin 3,600,000. And coming out of the island and seeing the world, how big it is, Ja kun mä tulin sieltä pieneltä saarelta ja näin, miten suuri maailma on, it encouraged me and it challenged me to take my music to all the countries that I could visit. se rohkaisi minua ja haastoi minua viemään se mun musiikki kaikkiin erilaisiin kansojen keskuuteen. Even places like in Africa, where I was before 3,400,000 people in one park, in one place. Ja kerran olin Afrikassa semmoisen yleisön edessä, joka oli 3,400,000 yhdessä puistoalueella. At a music festival, and I was a guest artist from Puerto Rico. Se oli musiikkifestivaali ja mä olin vieraileva sitten artisti Puerto Ricosta. Can you imagine that's almost the population of my country in one place? Pystytkö kuvittelemaan, että se on lähes Puerto Ricon kansan, se koko kansa oli niin kuin ikään kuin koolla siellä. But if I go back, and I'm sure you do the same, Mutta jos mä menen ajassa taaksepäin, niin kuin sinäkin voit go miettiä, back in your mind when you were younger, and ja sä mietit sitä, kun sä olit pienempi, if nuorempi. you realized you had a special gift when you were that young, Ja sä saatat miettiä, että sulla oli semmoinen mahtava lahja, kun sä olit nuori. you remember that if you became disciplined, you would do many things. Ja sä mietit sitä, ja jos sillä lahjalla olisi kurinalaisuutta, että pystyy tekemään monia asioita. One of the first times I read the Bible, it was in Proverbs. It says that diligent hands will enrich you. Luin Raamatussa sellaista kohtaa, jossa sanotaan sanalaskuissa, että niin kun, jos sulla on tämmöiset taidolliset kädet, niin ne tekee sut rikkaaksi. But negligent hands will make you poor. Mutta tällaiset niin kuin laiskat ja se, että sä et tee asioita, niin ne tekee susta köyhän. So I went like, hey, that works for me. I have hands, I could become diligent and do what I do the best. Ja mä ajattelin, että hei, tämähän toimii mulle, että mä voin mun käteeni tehdä taidollisiksi ja tehdä niin kuin erittäin hyvää työtä. So to this point, I'm actually considered one of the ambassadors of culture to my country. Ja tällä hetkellä minua pidetään tämmöisenä niin kuin kulttuurin suurlähettiläänä omasta maastani. It's a big responsibility to represent a country, right? Se on aika iso vastuu edustaa omaa kansaansa, eikö ole totta?
I want to give a good name to where I come from. Mä haluan tuoda hyvän nimen sille maalle, josta mä tulen teille. So I want to symbolize how it is to be disciplined from that age when you are 3-5 years old. Ja mä haluan nyt viedä teidät semmoiselle pienelle matkalle, jossa mä symbolisoin sitä matkaa sieltä 3-5-vuotiaasta eteenpäin. And during the course of the piece, translated and actually I'm progress and I could develop what it is today. Ja mä näytän teille sitä prosessia, miten mä kehityin tässä soittamisessani. So joyful, joyful, we are Dorothy. Joten tämmöinen kappale kuin Joyful, Joyful, we are... From when I was 3 years old to what I am today. Tämä kappale siitä, kun mä olin 3-vuotias tähän päivän saakka.
Did you enjoy that? Nautitteko tästä? Yeah. Hey. Many times when I was over the weekends, Monesti kun oli viikonloppuisin, we would visit our big family over our grandparents, and meillä oli tapana vierailla meidän isovanhempien luona viikonloppuna. we would sing many songs, and they all played different instruments. Ja me soitettiin erilaisia soittimia ja me soitettiin yhdessä. And mind you, when all our family gets together, it's about 60 people. Ajattele, koko perhe tuli yhteen. Meitä on noin 60. So I feel like we're in family here. Mutta musta tuntuu, että ihan niin kuin tässä olisi se mun perhe. And at the same time, we were listening to all the songs that our grandparents would sing, and my aunts, my uncles. Ja samaan aikaan kuunneltiin niitä lauluja, joita mun isovanhemmat, mun tädit, mun sedät lauloivat. Sometimes I would have my piano and my uncles the guitars, and Joskus mulla oli piano tai setäni kitara. it was a beautiful gathering. Ja se oli kaunista semmoista yhteen kokoontumista. So I composed this song called The Gathering. Joten mä tuotin tämmöisen kappaleen kuin Gathering, eli kokoon tuleminen.
Tony on bass. Toni bassossa. Sam, guitar. Sami kitarassa. I was talking about Africa a couple of minutes ago. Puhuin muutama minuutti sitten Afrikasta. And I remember being in front of those millions of people in one place. Ja muistan, kun olin niiden miljoonien ihmisten edessä siinä yhdessä paikassa. I don't know if you've had the experience of maybe being in a football game En tiedä, onko teillä ollut jotain tämmöistä kokemusta, ehkä joku jalkapalloottelu or rugby game. I don't know what's famous here. tai ruggia, that's not Yeah. bad. No? But if you are in the big place and you can only hear not a noise, but it's like a nice feeling that you feel amped and you feel encouraged. Se kun sä oot tämmöisessä paikassa, se ei ole pelkästään se melu, jonka sä kuulet, vaan se niin kuin menee johonkin sun tänne sisimpään se But that's the tunnelma. encouragement I had when I was on the African stage, because I had a 2,000 voice choir behind Mä me. olin tämmöisellä afrikkalaisella lavalla, jossa oli 2000 hengen kuoro mun takana. 2,000 voice choir. 2000 hengen Can you imagine? laulava kuoro siellä. Singing in big harmony and being with the piano and have an orchestra here. Ja ne lauloi harmoniassa siellä ja orkesteri oli. And on this side having all percussive instruments. Ja sitten kaikki perkussionistit oli siellä yhdellä laidalla. Some of those instruments go years and years back in time. Ja jotkut näistä ne instrumentit oli ihan vuosien takaa. Some of them were actually even 700 years old. Itse asiassa jotkut niistä instrumenteista oli yli go 700 vuotta, from noin 700 generation- vuotta vanhoja. From generation to Ne generation. meni sukupolvelta toiselle And it would sound like this. ja ne kuulosti tältä. Thank you. Now imagine how it would go Kuvittelepa nyt, jos mentäisiin näin. with a full orchestra. Täyden orkesterin kanssa. I called it Colors of West Africa. Ja mä kutsun sitä Länsi-Afrikan monet värit.
Mika Ronnie, drums.